tervehdys taas kaikki Inderesin kuulijat. Meillä on tänään tarkoitus käydä Juhan kanssa läpi meidän kvartaalikohtainen maallisalkukatsaus. Tämä on nyt kolmas laatuaan ja tätä on tarkoitus edelleen tätä formaattia jatkaa. Hypätä suoraan asiaan. Mites meidän mallisalkulla meni tämä viimeinen kvartaali? Q1-19. No ei se nyt ihan putkeen mennyt, kun jäätiin indeksille. Eli plus 7 vastaan plus 11 suunnilleen Helsingin pörssin tuottoindeksi. Toki tämä alkuvuosi on aina aika villiä aikaa ja silloin ei välttämättä niin sanotut arvokeissit yliperformoi. Että ei ollut hirveä yllätys, että me esimerkiksi tammikuussa jäätiin indeksille. Mutta tietenkin loppuvuonna pitää parantaa, mutta rehellisesti niin yksi kvartteri on aivan liian lyhyt aika katsoa sitten mitä yrityksien arvon kehitystä. Just näin. Ja totta kai tuommoisissa rajuissa nousuissa niin miettii meidän salkussa, meillä on käteistä aika paljon. Totta kai se on taakka siinä vaiheessa, kun kurssit menee reippaasti ylös, ja vastaavasti totta kai se on sitten etu silloin, kun kurssit tulee alas. Just näin. Ja sitten toisaalta siellä on hyvin vähän tällaisia syklisiä ison beetan yhtiöitä, jotka sitten tuppaa underperformaan silloin, kun on voimakkaita liikkeitä osakemarkkinoilla ylöspäin. Kyllä. Ja totta kai meillä niin yksittäisiä keissejä on ollut, mikä on ihan selvää, että tässä viimeisen kvartaalin aikana, vaikka minkä kehitys ei ole ollut meidän toivomaa esimerkiksi, vaikka nyt Nohon voi varmaan nostaa esiin sieltä, että Noholla niin tämä meidän toimova tiukka fokus tähän kannattavuuden kuntoon laittamiseen, niin hybridilaina ei meillä esimerkiksi sisältynyt ajatusmallissa siihen, mutta edelleen toki toivotaan, että yhtiö pystyy todistamaan nyt, että ne pystyy ne rahat oikeasti käyttämään oikeasti tosi hyviin kohteisiin, mutta jäädään sitä jännittämään. Niin, eiköhän me kuitenkin katsella mieluummin tuota tuloskautta sitten, kun se tässä taas kohta alkaa, niin sitten kyllä nähdään, että miten se fundamentti arvo siellä kehittyy ja tulokset kehittyy. Just näin. Me ollaan alkuvuonna oltu meidän salkun mittakaavassa aika kohtuullisen aktiivisia, jopa meidän salkkuhan käy, niille kuulijoille muistutukset, meidän salkku käy suhteellisen vähän kauppaa, meidän kiertonopeus on hidas, me pyritään ostamaan hyviä yhtiöitä halvalla ja pidetään niitä mielellään mahdollisimman pitkään ja myydään ne oikeastaan vasta sitten, kun ne on ylihintaisia tai että se tuotto-odotus ei enää matchaa siihen, mitä me alun perin ostettiin. Mutta jos aloitetaan myynnistä, me myytiin Etteplanit. Joo. Oikeastaan tämä Etteplanin keissi on niin kuin aika lailla sellainen hyvä esimerkki siitä, mitä me haetaan mallisalkkuun. Eli ostettiin tuossa noin 4 vuotta sitten silloin aliarvostettua yhtiötä mielestämme. P10 tulostaso oli suhteellisen heikko ja nähtiin, että tässä on potentiaalia paljon enempää. Ja tuloskasvu on ollut erittäin voimakasta, yhtiö edistynyt strategisesti erittäin hyvin. Ja kokonaisuudessaan niin kaikki tämä positiivinen kehitys on sitten heijastunut myös osakekurssiin. Että arvon nousu taisi olla semmoista 150% ja irri suunnilleen 28% vuositasolla. Eli voi sanoa, että ihan erinomainen keissi on ollut meidän salkulla ja täyttää varmasti kaikki vaatimukset, mitä meillä salkkuyhtiölle on. Kyllä, meillähän yksi periaatteessa, mehän ollaan sisäisesti, puhutaan sitten 20% tuotto-odotusta keisseistä aina tavoiteltaisiin, niin toi täytti oikeinkin hyvin ne. Ja sinänsä toi keissi on mennyt just niin kuin alun perin ajateltiin, jopa harvinaisen hyvin. Jopa ne tietyt yritysostot on jopa vauhdittanut sitä vielä enemmän ehkä, mitä me sillä alun perin osattiin edes kuvitella, mutta all in all niin. Joo, tämä on mennyt niin kuin erittäin hyvin miksi sitten myytiin nytten, niin suurin huoli liittyy siihen niin kuin makrotalouden heikkenemiseen ja sitä kautta markkinatilanteen heikkenemiseen. Että edellisessä katsauksessa itse asiassa käsiteltiin sitä, että mitkä on meidän salkun syklisimpiä yhtiöitä ja siellä Etteplan oli toinen, joka mainittiin. Yhtiö tulee hyvin todennäköisesti ottamaan markkinaosuutta jatkossakin ja pärjäämään hyvin, mutta se, että me nähtäisiin niin kuin voimakasta tuloskasvua, jos markkinatilanne heikkenee, niin se on niin kuin erittäin epätodennäköistä. Toki ei voi olla varma siitä, että heikkeneekö se markkina loppujen lopuksi, mutta tässä tilanteessa niin sitä riskiä ei mielestäni kannata kantaa, kun se tuotto-odotus ei enää ole niin houkutteleva, että se vastaisi sitä salkun vaatimuksia. Just näin, että osittain tietyllä tavalla tässä on kysymys meidän ihan salkun hallinnasta ja toisaalta sit siitä, että se tuottoriskisuhde ei vaan enää täytä niitä meidän alkuperäisiä kriteerejä, niin näiden kahden yhdistelmästähän tässä on kysymys. Ja tietenkin se kriittinen asia on sitten se, että meillä on omasta mielestä sille parempia kohteita sille rahalle ja siitä päästään sitten meidän ostoon eli kamuksiin. Just näin. Kamuksi on
Kamuksessa on mun mielestä tosi paljon samoja elementtejä kuin tuossa etteplaanissa. Jos me mietitään, että minkä tapaisia keissejä me oikeasti mallisalkkuun haetaan, mitkä on niitä parhaita mahdollisia. Ne on semmosia, missä arvostustaso on matala jo toteutuneilla numeroilla, ei millään niin kuin 5 vuoden päähän kattavilla tulevaisuudennustella, vaan ne on tässä ja nyt edullinen. Ja siihen päälle, että me nähdään, että siinä on vahvat tuloskasvuajurit siihen päälle. Ja sitten tavallaan eli sijoittajana... Mielellään vielä trackia myös silleen, että se yes. ei ole silleen, että toivotaan. Yes, just näin. Ja sitten kun se tapahtuu, että parhaassa tapauksessa mihin se sitten johtaa, niin se johtaa siihen, että sitten voimakas tuloskasvu tulee läpi ja samaan aikaan arvostuskertoimet itse asiassa nousee, koska se on ollut valmiiksi jo aliarvostettu. Eli sä saat niin kuin kahta kautta sitä tuottoa ja siihen päälle kirsikkana kakun päälle saat vielä ihan tervettä osinkovirtaa, niin se tuotto-odotus muodostuu erinomaiseksi. Keissi Etteplan, hyvä esimerkki tästä. Ja nämä oikeastaan kaikki tätty Kamuksissa. Siis Kamuksi on toteutuneella tuloksella meidän mielestä edullinen. Siinä ei ole, se on. Ja sitten ennen kaikkea se tuloskasvunäkymä on tosi vahva. Meidän mielestä markkina tällä hetkellä hylkii ihan suotta yhtiötä käytännössä. Yhtiöllä on vahva trakki tästä tuloskasvusta. Me nähdään, että se tuotto-odotus on erittäin vahva tällä hetkellä. Se tulee ennen kaikkea sen tuloskasvun kautta, mutta kyllä me nähdään, että niissä kertoimissakin on asteittain. Kyllä niissäkin on nousuvaraa. Noin tuommoista kasvuyhtiöä ei tule hinnoitella noilla kertoimilla. Mutta toki pelkästään jo se tuloskasvun realisoituminen siihen päälle, se kohtalainen osinko, niin se riittää jo erittäin hyvään tuotto-odotukseen. Ja sitten jos ne kertoimet nousee siihen päälle, niin sitten se niinku muuttuu ihan fantastisen hyväksi tuotto-odotus käytännössä. Kyllähän se käytännössä aina menee niin, että siinä vaiheessa, kun se tuloskasvu on riittävän pitkällä trackillä ja markkinat vihdoin uskoo, että kyllä tämä pystyy tähän, niin se arvostustaso nousee sieltä. Monesti vaikka se itse asiassa olisi heikempi siinä vaiheessa, se tuloskasvun näkymä, mitä se niin kuin itse asiassa nyt on. Just näin. Markkinat on vähän hassut siinä. Kyllä. Mutta me otettiin suoraan ihan reippaalla painolla yhtiötä. Me nähtiin, että se on selvästi aliarvostettu ja me ei nähty tavallaan tarvetta minkään tapaiselle tämmöiselle osto-ohjelmalle tai millekään, että ostetaan nyt. Ja toki ollaan valmiit kasvattamaan, jos yhtiö nyt laskee nykytasolta, mutta pidettiin suhteellisen epätodennäköisenä. Operatiivisessa kehityksessä pitäisi todennäköisesti tapahtua negatiivista, jotta se laskisi nykytasolta lisää. Ja silloin keissiä pitää aina miettiä uudelleen kokonaisuudessaan, jos jäädään kauas niistä odotuksista, mitä meillä tällä hetkellä on. Se on just näin. Mutta jäädään jännittämään, miten Kamuks kehittyy, hyvin luottavaisia sen suhteen ollaan. Miten muuten, jos katsotaan eteenpäin meidän salkkua, millä mielellä me ollaan? No siis peruskokoonpanohan on oikein hyvä, että ollaan luottavaisia niin kuin meidän yhtiöiden fundamenteihin ja siihen, että tuloskehitys on tänä vuonna positiivista. Se, mikä ehkä nousee aina tuosta esille, niin meillä on varsin defensiivinen salkku, että jos tällaista niin kuin voimakasta nousua nähtäisiin myös loppuvuonna, mikä kyllä olisi niin kuin vähän niin kuin historiallista jo Helsingin pörssissäkin, mutta joka tapauksessa niin silloin me todennäköisesti jäätäisiin indeksin kehityksestä. Kyllä. Se pitää vaan niin kuin hyväksyä. Niin kuin sanoit aikaisemmin, meillä ei juurikaan ole syklisiä salkussa käytännössä. Ja toisaalta niin meillä ei ole sitä käteistä paljon siellä edelleen. Mutta edelleen toki, katsotaan, meidän salkku on pitkän aikavälin salkku, me kiinnitetään erittäin vähän huomiota kvartaalin tai 2 kvartaalin kehitykseen. Meitä kiinnostaa se pitkän aikavälin kehitys ja firmojen fundamenttikehitys. Siihen suhteen me ollaan edelleen meidän salkun kokoonpano on hyvinkin luottavaisia, että somistaja-arvo kasvaa tänä vuonna. Joo. Niin. Ja käteisen roolista niin kuin hyvä huomata, että se on tosiaan meille niukkuushyödyke, että sitä ei tule lisää tuonne salkkuun. Aika moni osakesäästäjä varmaan katsoo, että meillä on niinku siellä merkittävä määrä käteistä, mutta sitten samalla jättää huomioimatta sen, että he pystyvät säästämään koko ajan lisää. Yes. Meillä ei tule muuta kuin osinkotulot sinne sitten. Yes. Se on ehkä hyvä muistaa jo sitten käteisestä, mutta pakko kyllä tuohon sanoa, että se, silloin kun tekee virheitä, voi käden nostaa pystyy virheen merkiksi loppuvuonna, olisi pitänyt olla aktiivisempi. Siinä ei mun mielestä ole kahta sanaa. Siis loppuvuonna oli nähtävissä siinä hyvinkin rajussa kurssilaskussa tämän korjausliikkeessä. Siellä alkoi olla paljonkin yhtiöitä, mitkä oli oikeasti edullisia. Missä se olisi voinut useampaa riviä, me oltaisiin voitu lisätä salkkuun. Siellä olisi ollut mahdollisuus ehkä muutamaan ihan uuteen avaukseenkin. Okei, Kamuks tarttuu lopulta meille kyytiin, mutta olisi pitänyt olla aktiivisempi, eikö niin? Ilman muuta. Siinä oli varmaan sellainen perinteinen, että niinku sanotaan, että lasku ei tullut meille itse asiassa kauheana yllätyksenä, mutta tämä nousun jyrkkyys, että me niin kuin omalla tavallaan korjattiin niin kuin todella nopeasti takaisin sinne, niin se oli kyllä yllätys. Ihan. Ainakin itselleni. Kyllä, kyllä. Ja taas muistutus siitä tietyllä tavalla, että
pitäisi ostaa niitä yhtiöitä, eikä sitä kokonaismarkkinaa kuitenkaan. Niin. Et siinä vaiheessa, kun siellä on halpoja yhtiöitä, niin sun pitäisi ostaa niitä riippumatta siitä markkinasta. Me oltaisiin voitu, en mä nyt tarkoita, että me oltaisiin haluttu koko käteispaino survoa markkinaan tuossa vaiheessa. Mä ihan rehellisesti näen, että meidän käteispaino voisi olla nolla tilanteessa, missä Helsingin pörssin arvostus on kautta linjan todella halpa. Puhutaan, että Helsingin pörssin price to book lähentelee varmaan ykköstä. Ainakin nyt alle puolitoista näin, kuitenkin ollaan hyvin halvassa niin. tilanteessa. Mutta anyway, oltaisiin me nyt voitu sitten käteiset laittaa niin kuin vähän enemmän. Olisi sieltä joku pitänyt saada kyytiin. Kyllä, se on ihan selvä. Ensi kerralla skarpimpana sen suhteen. Mutta tämä oli varmaan, tämä katsaus alkaa varmaan tässä. Meillä on kaksi aiempaa katsausta, missä ollaan käyty meidän salkkuyhtiöitä. Ne on vähän pidempiä, niin se on käyty vähän tarkemmin niitä salkkuyhtiöitä ja niiden kykyä olla omistaja-arvoa. Mallisalkusta kiinnostuneiden niin kannattaa tsekkaa myös ne läpi. Ne on edelleen varsin ajankohtaisia. Tässä vaiheessa kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa.